Moi. Nyt on torstai ja tehdään tätä VenTVtä täällä Café Strindbergin terassilla, koska mullahan on semmoinen vahva brändi, että mä kaiket kesät istun tässä terassilla ottamassa aurinkoa ja juttelemassa ihmisten kanssa. Brändi on paljon vahvempi tietysti kuin todellisuus, mutta yritetään nyt kuitenkin sitä edelleen ylläpitää. Viime VenTVssä mä kerroin siitä, miten nuoruuteni kulttuuristalinistit ihailivat Neuvostoliittoa, ajatelkaa sitä kauhistuttavaa diktatuuria ja piikkilankaparatiisia. Ja ymmärrän hyvin, että he tänä päivänä valkopesevät oman nuoruutensa ajatuksia, mutta sitä vähemmän ymmärrän, että monet sympatisoivat heitä ja yrittävät myös selittää historiaa toiseksi. Joka tapauksessa, kun kysyin, millainen oli Neuvostoliitto, niin sanoin, että kattokaa nykyistä Venäjää, että se oli suunnilleen sellainen. Mutta tosiasiassa Neuvostoliitto oli eräissä suhteissa vielä pahempi. Esimerkiksi Neuvostoliitosta ei voinut vapaasti muuttaa pois maasta. Jos yritti väkisin, ammuttiin rajalla tai otettiin kiinni. Ja jos tulit Suomeen turistiksi, niin pääsit vain turistiryhmän mukana. Pääsit vain, jos olit joku tämmöinen palkittu työntekijä tai joku puoluepamppu, ja aina oli KGB:n kyttä mukana näillä turistiryhmillä, jotka selitti parhain päin asioita, että kun ihmiset näki tavaraa kauppojen ikkunoissa, niin nämä oppaat ja KGB-miehet selitti, että joo, että sen takia täällä on paljon tavaraa kaupoissa, kun ihmisille ei ole varaa ostaa sitä. Neuvostoliitosta puheen ollen, niin Venäjän nykyinen puolustusministeri Sergei Shoigu näkyy sanoneen, että tarkoituksena on palauttaa Neuvostoliitto. Tämä vastauksena kaikille niille Heikki Patomäelle ja muille, jotka kuvittelee, että Venäjän hyökkäys Ukrainaan johtuu siitä, että NATO on laajentunut. Mutta Neuvostoliitosta ei siis voinut muuttaa maasta tai vierailla vapaasti Euroopassa, mutta Venäjältä voi. Tästä päästäänkin tähän ajankohtaiseen turistiviisumiasiaan. Kokoomuksen eduskuntaryhmä on vaatinut, että turistiviisumien myöntäminen venäläisille lopetettaisiin. Kyse on siis Schengen-viisumista koko alueelle, mutta ensisijaisesti tietysti Suomeen, joka annettaisiin turismin perusteella. Muutkin ovat tätä ajatusta kannattaneet, muutkin puolueet, ja nyt katsotaan, mitä hallitus tekee vai tekeekö mitään. Millä tätä on perusteltu? No tietysti tuommoinen ihan moraalinen lähestymistapa on se, että onko oikein, että kun Venäjä surmaa viattomia siviilejä ja lapsia Ukrainassa, niin samanaikaisesti Venäjän keskiluokkaan ja paremmin toimeentuleviin kuuluvat ihmiset voivat vapaasti matkustella Euroopassa ja Suomessa ja viedä lapsiaan täällä huvipuistoihin ja niin edelleen. Tämä on hyvä moraalinen kysymys. Mutta itse perustelisin sitä sillä, että Suomi ei hirveän paljon voi tehdä sen hyväksi, että Venäjän kauhistuttavat valloitussuunnitelmat pystyttäisiin torjumaan. Siinä suhteessa enemmän voi tehdä ja enemmän pitäisi tehdä niiden maiden, Yhdysvaltain, Englannin, Saksan, Ranskan, jotka voivat antaa Ukrainalle entistä enemmän aseita, entistä parempia ja tehokkaampia aseita, entistä nopeammin näitä aseita. En ymmärrä, mitä Saksa esimerkiksi näissä asioissa edelleen panttaa. Mutta se, mitä suomalaiset voi tehdä, on se, että me yritämme vahvistaa Venäjän keskiluokassa ja paremmassa asemassa olevissa ihmisissä, jotka siis matkustelevat Suomeen ja Eurooppaan, tietoisuutta ja käsitystä siitä, mitä heidän maansa ja nykyinen johtonsa rikollisesti ja raakalaismaisesti tekee tuolla Ukrainassa. Ja tässä suhteessa ajattelen, että turistiviisumien epääminen olisi vahva viesti. Eli se pakottaisi nämä ihmiset vähän miettimään, että miksi sellainenkin ystävämaa kuin Suomi on nyt liittymässä NATOon, miksi se on epäämässä turistiviisumia. Ja se pakottaisi heidät enemmän kiinnostumaan siitä, mitä heidän maansa oikein tekee tällä hetkellä, rikollista, raukkamaista. Ja mä uskon, että viisumien epääminen on vahvempi viesti kuin se, niin kuin monet sanoo, että kun he tulee tänne ja he näkee vapaata maailmaa ja vapaata mediaa, niin he ymmärtävät, mitä rikollista heidän maansa tällä hetkellä Ukrainassa tekee. Eli se viisumien myöntämättömyys olisi musta vahvempi viesti.
Ja se, että sillä viestillä on merkitystä, sitä osoittaa mun mielestä se, että Putinin tiedottaja Peskov jo varotti Suomea tällaisesta ja sanoi, että kyllä sitten seuraa heiltä vastatoimia. Jos tämä olisi heidän kannalta täysin mitätön juttu, niin eipä ne tällä tavoin siihen puuttuisi. Tässä ei siis ole kyse siitä, että rangaistaan sinänsä yksittäisiä venäläisiä. Totta kai talouspakotteet ja viisumin myöntämättömyys iskee tavallisiin venäläisiin ja koko homman tarkoituksena on se, että tavalliset venäläiset kiinnostuisivat enemmän siitä, mitä heidän maansa tekee. En tietystikään kuvittele, että Venäjä on joku demokratia, päinvastoin sehän on diktatuuri, mutta diktatuurissakin on merkitystä sillä, jos koko kansa tai lähes koko kansa kääntyisi sitä vastaan, mitä heidän vallanpitäjät tällä hetkellä tekee. Ja tämä on se viesti, mikä haluttaisiin lähettää. Mun mielestä on tietysti muitakin tapoja vaikuttaa. Esimerkiksi Ukrainan suurlähettiläs on ehdottanut, että Suomeen turistina tulevilta vaadittaisiin tuntuva maksu viisumista Suomeen. Ja nämä rahat menisivät Ukrainan hyväksi, jolloin ajatuksena on, että sellaiset putinistit eivät halua tällaista maksua maksaa ja näin ollen Ukrainaa tukea ja eivät siis tulisi Suomeen. Voi olla. Tätä viisumiboikottia tai viisumien myöntämättömyyttä ei tietystikään tehtäisi ehdottomaksi. Esimerkiksi sellaiset humanitaariset syyt kuin esimerkiksi se, että ihminen tulee Suomeen tapaamaan perhettään, lähisukulaisiaan, minun mielestäni se olisi hyvä peruste myöntää viisumi. Kyse ei ole turistiviisumista. Samoin tietystikään emme halua vaikeuttaa niiden venäläisten mahdollisuutta poistua maastaan, jotka ovat saaneet tarpeekseen siitä poliittisesta terrorista, siitä jatkuvasta valehtelusta, joka Venäjällä vallitsee. No, milläs perusteella sitten tällaista viisumiepäämistä on vastustettu? No ensinnäkin on sanottu, että meidän pitää odottaa, että Euroopan unioni tekee yhteisiä päätöksiä. Ei pidä. Ei vaihtoehto ole Eurooppa tai Suomi, vaan pitää toimia niin, että Suomi tekee omia ratkaisujaan ja samanaikaisesti tukee Euroopan unionin päätöksenteossa esimerkiksi Viron tekemää aloitetta siitä, että koko Schengen-alue luopuisi venäläisille annettavista turistiviisumista. Hyvä peruste ei tietystikään myös se, että on juridisia esteitä. Taas kun me ollaan sellaisessa tilanteessa, että Suomen solmima kansainvälinen sopimus eli Schengen-asetus sitoo enemmän Suomea kuin esimerkiksi Viroa, Latviaa, Liettua, Puolaa, Tsekkiä, muistaakseni Norjaakin, jotka tänä päivänä ovat antamatta venäläisille turistiviisumia. Miten se voi olla, että samat kansainväliset sopimukset aina rajoittaa enemmän Suomea tai pakottaa enemmän Suomea kuin muita maita, jotka ovat näissä samoissa sopimuksissa? Sekään ei mun mielestä ole perustelu olla antamassa lisää turistiviisumeita, että on olemassa jo, olikohan nyt noin 100 000 henkeä, jolla on voimassa oleva viisumi, jotka voivat tulla Suomeen. Ei se ole perusteet, pitää antaa lisää. Ja sitä tietysti kannatan, että näille, jotka tänä päivänä Suomeen tulevat, vaikkapa näille 100 000:lle, niin siellä rajalla jaettaisiin kansalaisjärjestöjen toimesta tietoa niistä kauhistuttavista sotarikoksista, jota Venäjä Ukrainassa tekee. Ja tämmöinen tiedon jakaminen ei tietystikään kuulu julkiselle vallalle, vaan kansalaisjärjestöille. Esimerkiksi Suomi-Venäjä-seura, joka on saanut isot rahat veronmaksajilta, voisi organisoida tällaista venäjänkielistä tiedotustoimintaa sinne rajalle. Lopuksi sanon, että totta kai ymmärrän, että tällä meidän kannattamalla turistiviisumien myöntämättömyydellä olisi myös haittavaikutuksia. Se iskisi kovasti Itä-Suomen matkailualaan, kaupan alaan, jotka ovat kärsineet aivan kauheasti jo koronapandemiasta. Ja totta kai se vähentäisi tällaista suomalaisten ja venäläisten välistä kanssakäymistä, joka sinänsä on hyödyllistä oikean tiedon levittämiseksi ja muutenkin ihmisten välisen suhteen vahvistamiseksi. Mutta tässäkin kysymyksessä on siitä, että joudutaan asioita punnitsemaan vastakkain, ja kyllä me näemme, että tässä tilanteessa Ukrainan kansan kärsimyksen keskellä meidän on tehtävä voitavamme, jotta tämä Venäjän raakalaismainen hyökkäyssota loppuisi. Moi.